Kun oppii uusia asioita, niin ajatusmaailma laajenee. Ajattelee asioita uudella tavalla, yhdistelee uusia asioita vanhoihin. Niin kuin mun kanavan katselijat tietävät, olen hankkinut sähköautoja. Tietysti se laajentaa minun kokemusmaailmaa ja herättää uusia asioita, panee tutkimaan ja miettimään. Istuttiin ystävien kanssa hetki sitten Savitaipaleen ainoassa katukahvilassa. Siinä on mukavia keskusteluita usein tähän puolen päivän aikaan ja mietin siinä elinvoimatekijöitä näissä laitapuolen kunnissa, joista nykymittapuun mukaan on aika pitkä matka joka suuntaan isompiin asutuskeskuksiin. Savitaipaleellahan on alkamassa torialueen viihtyisyyden parantaminen ja asia on valmisteluvaiheessa. Multa on siitä kysytty, mutta mä en ole osannut vastata, mutta selvitin sen verran, että asiat on valmisteluvaiheessa. No miten tämä linkittyy nyt tähän mun kokemusmaailman laajenemiseen? Se linkittyy sillä lailla, että tulin ajatelleeksi, että minkä takia ei voitaisi ottaa oppia muualta ja, tai tehdä ihan omaperäisiäkin ratkaisuja. Nimittäin isot kauppaketjut muun muassa ovat keksineet ja ymmärtäneet sen, että näiden autojen latauspisteiden rakentaminen niin pitää ihmisiä siellä kaupoilla useinkin kauemmin, erityisesti näillä 22 kilowatin latureilla, missä on siis nimellisteho tuota luokkaa. Ja siellä kilowatin hinta on edullisempi useinkin. Tällä hetkellä, tästäkin olen puhunut, tällä hetkellä sähköautojen myynti on semmoisessa antiteesiasennossa, eli ensin ne lähti yleistymään Suomessakin voimakkaasti, kun oli valtion tukia ja viime heinäkuussa saavutettiin 100 000 auton raja. Mutta on aivan selvää, että tämän pienen takapakin, joka on ihan periaatteessa luonnonlaki, sen jälkeen ne taas sitten alkavat lisääntymään. Sille ei voi mitään. Kyllä tämä sähköautoilu eri muodossaan, onko sitten vedyllä tuotetulla sähköllä tai muuten, niin se on vääjäämättä tulevaisuutta. Mutta tähän liittyen tämä esimerkiksi Savitaipaleen torialueen uudistaminen, niin heitä vaan tämmöisen ehdotuksen tässä elinvoima mielessä. Ja näitähän on Ruotsissa ja kuulin tuossa, että Norjassakin, mutta sitä mä en ole pystynyt niin kuin vahvistamaan. Norjassa muuten heinäkuussa myytiin lähes pelkästään enää sähköautoja. 94% kaikista uusista autoissa oli sähköautoja. Se on siis hämmästyttävä ennätys. Eli jossain päin maailmaa sähköautoihin uskotaan ja nyt itsekin sähköautoilijana, niin en enää sitä kyseenalaista, vaan sanon, että miksipä ei. Se mun ehdotukseni esimerkiksi Savitaipaleen kunnalle oli se, että rakentakaa 2 tai 4 paikkaa kunnan varoilla 50 kilowatin DC-tasavirta-asemaa, tällaista semi-pikalatausasemaa tai sitten ihan AC-22 kilowatin asemaa tuohon torille, mutta niin, että se toimisi pörssisähköllä, vaikkapa tämä on mun ehdotukseni, ja siihen lisättäisiin sitten tuo siirtomaksu ja vielä sitten vaikka 3 senttiä kunnalle, että tämä investointi maksaisi pikkuhiljaa itseään
takaisin. Tämä olisi sellainen naula, että se toisi ihmisiä tuohon keskusta-alueelle ja varmasti nämä jäljellä olevat liikkeetkin siitä pitäisivät. Toinen vaihtoehto on tietysti esimerkiksi tämmöinen näillä sähköhinnoilla 12-15 sentin maksimissaan hintainen lataussähkö. Lappeenrannasta löytyy muun muassa näitä 15 sentin kilowattihintaisia latauspisteitä, mutta ne on näitä hitaita 22 kilowatin. Eilen mä latasin tosiaan tämän auton testimielessä. Siinä oli akkua kuitenkin 90% muistaakseni, niin latasin täyteen testimielessä liikekauppakeskuksen parkkipaikalla ja se maksoi 20 senttiä kilowatti. Ja siinä varmasti näkyy, en tiedä, mutta uskoisin, että tätä oli jollain lailla tämä liikekeskus ehkä sponsoroinut, mutta ei silläkään hinnalla tappiolle mennä. Tämän soisi yleistyvän, niin kuin Ruotsissakin on tämmöisiä kuntien ja yhteisöjen omistamia latauspisteitä, jotka toimivat lähestulkoon omakustannusperiaatteella. Ne on melkoisia vetovoimatekijöitä. Samoin toivoisi yleistyvän asukasyhdistysten ja tämmöisten erilaisten muiden yhdistysten latauspisteet. Nekin on alueellisia vetovoimatekijöitä. Joku sanoi, että nyt Artolla on oma lehmä ojassa, no voin sanoa, että kyllä on tietysti tässä, mutta mä just oon laskeskelin, koska tämä kysymys mulle esitetään, niin noin 80% mä lataan ihan tuosta kodin sähköhinnoilla ja se tulee todella edulliseksi autoilu noin kilometriä kohti energiakustannuksiltaan. Ja noin 20% mä käytän sitten näitä julkisia latauspisteitä. Ja täytyy sanoa, että esimerkiksi Lappeenrannassa on vielä muutamia ilmaisiakin latauspisteitä, kun vaan ne tietää. Hitaitahan ne on, mutta kuitenkin. Kiitos, että katselit.